Seuraavaksi asiantuntija Mikko Ahtiala, Pelastakaa lapsista, käsittelee aihetta, kohdistuuko lapsiin seksuaaliväkivaltaa pelialustoilla. Ole hyvä, Mikko. Kiitos, Ella. Ja kiitos, että pääsin myöskin tänne puhumaan kaikille. Nyt tekninen ongelmahan tuli sitten heti saman tien. No niin, nyt toivottavasti näkyy. Aina pitää olla yksi tekninen ongelma vanhempainillassakin mukana, muutenhan se ei olisi yhtään mitään, jos ei jotain ongelmaa olisi. Eli tosiaan Mikko Ahtila tuntuu, että Pelastakaa lapsilta ja nimenomaan sieltä nettivihjepalvelusta, jossa työskentelen. Ja halusin tuoda vähän tämmöistä vakavampaa teemaa tähän pelialustoihin liittyen, koska mahtavat kollegat puhuu tänään paljon niistä positiivisista puolista, niin kuin pitääkin puhua, kun puhutaan pelialustoista ja pelaamisesta, mutta samalla myöskin on tärkeää muistaa se, että siellä pelialustoilla tapahtuu myöskin lapsiin kohdistuvaa seksuaaliväkivaltaa, joten halusin sitten tuoda niitä näkökulmia tähän mukaan. Ja tällä hetkellä lapsiin kohdistuva seksuaaliväkivalta on aidosti yksi todella vakava ongelma, mikä ei välttämättä ole meille kaikille ihmisille tällä hetkellä aivan selvää, että kuinka laajasta ilmiöstä itse asiassa puhutaan. Tällä hetkellä joka viides eurooppalainen lapsi joutuu jonkin tyyppisen seksuaaliväkivallan uhriksi. Ja tällä hetkellä verkossa joka sekunti jaetaan 2 kuvaa tai videota lapsiin kohdistuvasta seksuaaliväkivallasta. Ja tässä kuvamateriaalissa joka 3 lapsi on alle 10-vuotias. Nämä on aika pysäyttäviä lukuja ja näistä saa hyvin kuvan siitä, että itse asiassa puhutaan aivan järjettömän vakavasta ja vaarallisestakin haasteesta, mitä meillä tällä hetkellä tuolla verkkoympäristössä on. Ja välillä tuntuu, että me ei aina ihan ehkä pysytä mukana siinä, että mitä kaikkea siellä itse asiassa tapahtuu. Ja sen takia olisikin tärkeää, että siellä kotona avoimesti keskustellaan niistä asioista, jotta sit myöskin lapsilla ja nuorilla olisi mahdollisuus ymmärtää se, että vaikka siellä verkossa on todella paljon hyviä asioita, niin siellä on myös niitä ehkä heille niin kuin haitallisia ja vaarallisia asioita, mistä on hyvä tietää, jotta tietää, miten toimia sit siinä vaiheessa, kun ehkä tulee vastaan joku semmoinen tilanne. No, halusin nostaa tähän sit myöskin yhden tutkimuksen mukaan, kyseessä on tämmöinen amerikkalainen tutkimus, missä 75% lapsista ja nuorista ilmoitti kokeneensa häirintää monin peleissä. Ja tässä häirinnässä oli siis mukana groomingin kokemukset. Grooming tarkoittaa siis lapsen houkuttelua seksuaalisiin tarkoituksiin. Ja kuten tuosta näkee, niin edellisestä vuodesta oli jälleen kerran nousua siinä mukana. Samoin myöskin sukupuolen perusteella oleva häirintä oli kasvanut merkittävästi tuosta 2022 vuodesta tuohon edelliseen 23 vuoteen verrattuna, ja tuossa sukupuolisessa häirinnässä useasti on kyse myös jonkin tyyppisestä seksuaalisisällöstä. No, jos lapsi sitten kohtaa siellä verkossa jonkin tyyppistä seksuaaliväkivaltaa, niin todella useasti lapsi on semmoisessa tilanteessa, että se on hyvin yllättävä tilanne, se saattaa herättää tosi voimakkaita tunteita. Useasti myöskin siihen saattaa liittyä syyllisyys ja häpeä, ja sen takia useasti lapselle on todella vaikea kertoa siitä tilanteesta ulkopuoliselle henkilölle. Jos käy niin onnellisesti, että lapsi siitä kuitenkin jollekin kertoo, niin pääsääntöisesti se yleensä on nimenomaan se kaveri tai ystävä, jolle hän siitä kertoo. Tämä tilastotieto on meidän grooming-selvityksestä, mikä löytyy meidän materiaalipankistakin, jos haluaa tutustua aiheeseen tarkemmin. Jotenka sen takia olisikin tärkeää, että siellä kotona luotaisi semmoinen ilmapiiri, jossa on aidosti lapsella semmoinen olo, että mä voin kertoa mistä tahansa. Jos siellä pelimaailmassa tulee semmoinen tilanne, että hei, tämä ei nyt vaikuta ihan okolta, tai tässä on jotain tosi outoa, tai tämä tuntuu musta epämiellyttävältä, niin pitäisi olla mahdollisuus, että lapsi ajattelee, että hei, tästä voi kertoa, ja tästä pitää kertoa. Ja siinähän on nimenomaan sitten ne siellä kotona olevat turvalliset aikuiset on avainasemassa siinä, että luo kotona semmoisen ympäristön, että hei, täällä voi kertoa ihan mitä tahansa, täällä voi puhua ihan mistä tahansa asiasta. No, miten sitten toimia, jos se lapsi tai nuori kertoo kohdanneensa seksuaaliväkivaltaa? Äärimmäisen tärkeää on aina
siitä, että kiittää lasta siitä luottamuksesta, että hän on uskaltanut kertoa tapahtuneesta. Se ei ole mitenkään selvää, että lapsi oikeasti uskaltaisi siitä kertoa, ja sen takia se on aikamoinen luottamuksen osoitus, jos hän siitä päätyy kertomaan, ja sen takia pitäisi aina muistaa kiittää siitä luottamuksesta, mitä se lapsi on osoittanut. Toinen tärkeä seikka on se, että täytyy pysyä aidosti rauhallisena. Pitää pystyä niin kuin siinä vanhempana ja turvallisena aikuisena, kun lapsi tulee kertoa kohdanneensa jotakin todella niin kuin haitallista tai esimerkiksi seksuaaliväkivaltaa, niin siinä tunteet saattaa tulla tosi voimakkaasti peliin. Ja se on ihan luonnollista ja normaalia, mutta lapselle pitäisi silti pystyä pysymään siinä tilanteessa mahdollisimman rauhallisena, eikä lähteä siihen mukaan, että lähdettäisiin hirveästi tuomitsemaan esimerkiksi tai epäilemään sitä lapsen kertomusta. Ja sitten lapsiin kohdistuvassa seksuaaliväkivallassa on tärkeää muistaa se, että syy on aina tekijän. Se ei ikinä ole lapsen syy, vaikka lapsi olisi ollut aktiivinen siinä tilanteessa tai keskustelussa tai missä tahansa, tai lapsi olisi itse lähettänyt oman alaston kuvansa, niin lapsi ei ikinä ole syypää siihen. No, jos on jotain todistusaineistoa, se on syytä ottaa talteen ja tietysti blokata ja katkaista yhteydenpito siihen mahdolliseen tekijään. Tämmöisiä tekijöitä saattaisi esimerkiksi pelimaailmassa olla se, että on joku chattipohjainen keskustelu, niin siellä pystyy myöskin blokkaamaan niitä ihmisiä pääsääntöisesti. Ennen kaikkea myöskin sit varmistaa se, että lapsi saa kaiken tarvitsemansa ammattiavun ja tuen, jos siihen on tarvetta, mutta ennen kaikkea se, että se arki jatkuu normaalisti. Eli sitä, mitä siellä kotona normaalistikin tehdään. Tarjotaan mahdollisuus siihen, että hei, nyt jatketaan arkeen normaalisti, jatketaan, on se sitten harrastus tai koulutehtävä tai mitä tahansa yhdessä ajan viettämistä tai mitä tahansa. Normaalin arjen pitää jatkua mahdollisimman pian ja tietyllä tavalla se luo toivoa siihen, että tästä asiasta pääsee eteenpäin. Ja sitten myöskin se, että omasta hyvinvoinnista huolehtiminen on aivan äärettömän tärkeää näissäkin tilanteissa, koska ne saattaa herättää hyvinkin voimakkaita tunteita ja stressireaktioita, niin on tärkeää myöskin sit huolehtia siitä, että jaksaa itse myöskin siinä tilanteessa. Meitä saa konsultoida myös näistä asioista, eli jos herää jotain kysymystä esimerkiksi siellä omassa kodissa jostakin tilanteesta, että hei, tässä on nyt jotain hämärää, niin meihin saa olla yhteydessä. Ja sitten myöskin meillä nettivihjeessä totta kai meidän nettivihje.fi kautta ilmoita palvelussa saa ilmoittaa lapsiin kohdistuvasta seksuaaliväkivallasta. Eli kaikki ihmiset saa ilmoittaa, jos törmää netissä johonkin materiaaliin, missä on lapseen kohdistuvaa seksuaaliväkivaltaa. Ja sitten taas lapset ja nuoret esimerkiksi voi ilmoittaa joko itsessään kohdistuvasta tai kaverin kohdistuvasta mistä tahansa seksuaaliväkivaltaepäilystä. Ja pelkkä epäily riittää, eli ei siis tarvitse tietää, että onko se virallista rikos tai laitonta, vaan pelkkä epäily riittää siihen, niin voi meille niistä ilmoittaa. Ja me sitten edetään sitten asian suhteen. Mutta kiitos.